Hyvää iltapäivää, arvoisa herrasväki. Mulla ei ole nimilappua, tulin myöhässä, taikka tulin tässä puolen päivän aikaa. Mun nimi on Kaajan Elisa. Tituleeraan itseni Elliksi, että jos puhun itseni, kutsun itseni Elliksi, älkää hätäilkö, olen sama ihminen. Ja minkä takia mä oon täällä ja miksi me puhutaan vuorovaikutuksesta, sen merkityksestä aktivointitalkoissa on se, että me tiedetään tutkimuksesta, että sillä vuorovaikutusympäristöllä on suuri merkitys siihen motivaatioon, miten ihmiset lähtee tekemään asioita. Ja tätä me ollaan nyt, on tämä itsemääräämisen teoria, jonka mä ihan lyhyesti kerron, mistä on kyse, niin sen pohjalle me ollaan vuodesta 2012 tehty tällaista kansainvälisestikin mittavaa kenttätutkimusta Helsingin yliopistolla sosiaalipsykologian oppiaineessa, jossa on 1100 opiskelijaa mitattu. Meillä on tällainen Let's Move It-ohjelma, liikuntaohjelma, missä puhutaan istumisen vähentämisestä ja liikuntamotivaatiosta. Me ollaan testattu, että onko sillä vaikuttavuutta nuorten liikunta-asenteisiin ja motivaatioon ja sitten ihan objektiivisesti mitattu liikkumiseen. Tulokset julkaistaan nyt keväällä sitten, että minkälaisia positiivisia tuloksia on tullut sekä asenteisiin että siihen liikkumisen määrään tämän meidän ohjelman myötä. Mä oon projektikoordinaattori, en ole tutkija, vaan ollut käytännön työssä tässä, ja tässä näkyy se meidän Let's Move Itin yhteistyökumppani. Me ei ole tehty pelkästään missään vaiheessa yksin siellä yliopiston torneissa tutkimusta, vaan nimenomaan eri asiantuntija, Liikkuva koulu, Jyväskylän yliopisto, SAKU, ja sen lisäksi erityisen tärkeää, että me ollaan se liikuntaohjelma, mistä mä en tänään enempää puhu, niin siinä on ollut opettajia ja opiskelijoita siitä kehitysvaiheesta alkaen mukana. Ja se, mikä se meille muita ohjelman tavoitteita on ollut lisätä opiskelijoiden kuntoliikunta ja omaehtoista liikuntamotivaatioa. Sen lisäksi vähentää opiskelijoiden istumista paljon istumista sisältävillä oppitunneilla. Ja miksi mä oon täällä, niin sen vuoksi, että 2012 jo alettiin miettiä, että opiskelijat eivät ole työkykyisiä valmistuessaan. Tästä mä en puhu tänään nyt enempää. Mutta tämä oli se meidän tutkimuksen lähtölaukaus, ja AMIS-puolellahan ei ole tämän tyyppistä tutkimusta tehty missään, ei kansainvälisestikään. Ja sen vuoksi me tehtiin se liikuntaohjelma, mutta tänään meillä on tavoitteena miettiä siitä, että mitä hyötyä vuorovaikutuksesta voi olla teidän työssä, ja sitten, että miten se painostava ilmapiiri, niin miten se voi vaikuttaa sille muutosprosessille, mitä te pyritte tekemään sillä teidän oppilaitoksissa. Puhutaan, tämä on käyttäytymistieteellinen, tämä meidän tutkimus ja motivaatiopsykologia tällä taustalla, toki myös liikuntatieteellinen, mutta sen takia tämä vuorovaikutuksen merkitys käyttäytymisessä on tosi merkittävää. Niin sen takia mä oon täällä tänään. Ja päivän saan ohjelmaan seuraava. Meillä on tunti aikaa. Me puhutaan motivaatiosta, motivaation eri tyypeistä, ihan muutama sana. En pidä mitään teoriaoppitoista luentoa teille. Ja mennään ihan tosiaan vuorovaikutustekniikkoihin ja niiden kokeiluun. Pääsette kokeilemaan, että minkälainen erilainen fiilis teille tulee tietyistä vuorovaikutustyyleistä. Itse asiassa vuorovaikutus on kaiken A ja O, on se mikä tahansa. Me tiedetään tutkimuksesta, että mä en höpettele tämän Elisa Kaajan omalta mututuntumalta, vaan tämä itsemääräämisen teoria, millä tämä koko meidän Let's Move It-ohjelma pohjautuu, perustuu itsemääräämisen teoriaan. Ja siinä on tutkittu liikunnan yhteydessä, elämäntaparemonttien yhteydessä, että mikäli se vuorovaikutusympäristö on omaehtoisuutta, autonomiaa tukeva, niin se vaikuttaa siihen meidän motivaatioon. Ja totta kai motivaatio vaikuttaa meidän käyttäytymiseen. Tässä on looginen ketju, ja minkä takia me tästä vuorovaikutuksesta puhutaan. Ja me tiedetään tämän itsemääräämisen teorian mukaan, tämä on tämä teoria, tosi tylsä teoriaosuus, kestää muutaman minuutin, että meillä ihmisillä on 3 perustarvetta, joita me voidaan tukea omalla vuorovaikutuksella. Ja ne ovat, minä päätän, puhutaan autonomian tunteesta. Eli se, että jos joku sanoo meille, että mitä meidän pitää tehdä, me ei saada itse vaikuttaa siihen, niin se vaikuttaa meidän motivaatioon. Toisekseen meillä on tarve kokea, että minä osaan. Pätevyyden tunne. Miten me puhutaan toiselle ihmiselle, että sen pätevyyden tunne voi kehittyä, on äärimmäisen merkittävä. Positiivinen palaute, kannustaminen, se innostuminen. Ja sen lisäksi meillä on tarve kokea yhteenkuuluvuuden tunnetta, kuulua ryhmään. Kokea se, että minä kelpaan. Mikäli ja on se turvallinen
ilmapiiri, missä voi antaa jakaa mielipiteitä, eikä tule sitä tyrmäämistä, ja arvostetaan eriäviäkin mielipiteitä. Ja nämä, tällainen ympäristö, mikä tukee näitä kolmea perustarvetta, niin sellaiset ympäristöt tukee omaehtoista toimintaa, oppimista, tehokasta suoriutumista ja hyvinvointia. Eli kaiken kaikkiaan, mikäli meidän toiminta on omaehtoista, puhutaan sisäisestä motivaatiosta, niin silloin se edistää oppimista, sitoutumista ja siihen toimintaan ryhtymistä. Ja me pystytään itse omalla vuorovaikutuksella vaikuttamaan tosi paljon siihen toisen motivaatioon. Ei välillä, toki haluan myös tässä sanoa, että me ei ole keksitty mitään ihmeellistä yhtä keinoa, millä saadaan kaikki ihmiset liikkumaan tai motivoitua tekemään mitä tahansa. Ei. Kyseessä ei ole manipulaatio. Ja välillä, vaikka yrittäisi päällä seistä, niin toinen ei motivoidu millään. Et halusin vaan sen, että ei vuorovaikutus ole kaikkeen avain, mutta sillä pystyy vaikuttamaan paljon. Ja itsemääräämisen teoria. Onko teille kroppa-äänestys tuttu? Ei. Hyvä. Tulee samalla yksi tällainen istumisen vähentämisen keino. Pyytäisit, että kaikki nousevat ylös. Kroppa-äänestys. Näitä me käydään siinä meidän Let's Move It-ohjelmassa on käyty läpi. Ja mulla on itse asiassa meidän työkalupakit myös teille jaettavaksi. Niin, tämä on tapa, vähän niin kuin X-break, äänestää kropalla. Minä esitän teille kysymyksiä. Te vastaatte omalla kropallanne. Eli mikäli vastaus omalta kohdanaltanne on kyllä, voitte vaikka nousta ylös ja varvistella ja kurtella kohti kattoa. Kokeillaan tätä. Tämä on kyllä vastaus. Mikäli, erittäin hyvä, voi ottaa vähän vielä lisää. On kuitenkin perjantai. Jos on ehkä, niin otetaan tällainen vartalon kierto. Hyvä. Tämä on ehkä vastaus. Ja sitten jos vastaus on ei, niin mennään kyykkyyn. Sen verran kun pystyy, ei ole tarvinnut edes hyvä kyykkyyn asti. Mun pitää vähän laittaa, että mun hameen alle ei vilku. No. Hyvä. Olen kuullut puuttavan nyt mä esitän kysymyksiä, mihin te vastatte kropalla. Olen kuullut puuttavan sisäisestä motivaatiosta. Vähän sekä, joo, suurin osa on kuullut. Olen kuullut, tiedän mitä ulkoisella motivaatiolla tarkoitetaan. Joo. Minua ei kiinnosta tietää lisää aiheesta. No, mikä kiinnostaa? Ei kiinnosta. Joo. Että oli kompa kiinnostaa. Okei, eli jonkun verran teille on tuttu ulkoinen ja sisäinen motivaatio käsitteen. Mitä teille tulee mieleen, jos on tämä sisäinen motivaatio? Halu tehdä. Itsestä lähtevä juttu. Mitä se ulkoinen motivaatio? Kipussipalkinto, niin se ei liikuttaa oikein hyvin, eikä haittaa vaikka käytön ulkoista, mutta ei minua ainakaan. Joo. Pakko. Pakko. Jos meidän on pakko tehdä jotain. Me tiedetään. Eli ulkoinen motivaatio sisäinen käsitteinä ihan suhtuttiin. Hyvä. Voitte istahtaa alas. Itsemääräämisteoria, tähän on kaiken pohja, eli se, että minkä takia me pyritään mennä sinne kohti sisäistä motivaatiota, siellä kumpuaa meistä itsestään, on se, että tällainen ei-omaehtoinen ulkoinen motivaatio, siellä taustatekijöinä on palkinnot, pakotus, häpeä tai sosiaalinen paine. Tämä on yksinkertaistettu kuva tästä koko teoriasta. Ja minkä takia me pyritään päästään pois ei-omaehtoista motivaatiosta on se, että me tiedetään, että niin kauan kuin se pakko ja ulkoinen käsky on siinä päällä, niin se toiminta saattaa kestää. Niin kuin siihen toimintaan saattaa lähteä ryhtymään, mutta siitä ei tule pysyvää toimintaa. Ja se saattaa kannustaa entistä kontrolloidumpaa ja stressaavampaan käytökseen, mikäli koetaan, että meidän itse on pakko tai joku muu käskee meitä. Ja ihan niin kuin sanoitte, niin omaehtoinen sisäinen motivaatio tarkoittaa sitä, että me ollaan kiinnostuneita aiheesta, se on hauskaa. Tai se, että me koetaan se itsellemme tärkeäksi. Vaikka esimerkiksi liikunta itselle ei aina ole sille, että jes, pääsen liikkua, se on aina sekä hauskaa mennä marraskuussa juoksemaan lenkille, mutta se on tärkeää, mä tiedän, että se tulee mulle hyvä olo. Eli se on yksi muoto omaehtoista motivaatiosta. Tai että se on kytkeytynyt jotenkin meidän omiin tärkeisiin arvoihin. Tässä on esimerkkejä ulkoisesta motivaatiosta.
Eli taustalla on houkuttelu, syyllisyys, pakko, hyväksyntä. Toisella puolella tärkeät tavoitteet, arvot, nautinto ja sosiaalisuus. Eli miksi harrastaa liikuntaa tai aktivoi niitä oppitunteja. Ihan yhtä lailla, jos teidän opettajakollega, kun te täältä lähette ja koette, että nyt esimies käskee tai toi hullu liikuntafanaatikko käskee, että nyt on pakko liikkua, niin on vaan sillä, että okei, no mä oon ehkä huono, jos mä en lähde kokeilemaan, mutta tiedetään, että sellainen saattaa johtua ensin stressaavampaan käytökseen ja se innostus lopahtaa sen alun jälkeen. Sen takia sillä tyylillä, miten me sinne oppilaitokseen mennään, niin asioista puhutaan sekä opiskelijoille että muille kollegoille tai esimiehille, niin sillä on merkitystä sen muutosprosessin etenemisessä. Ja se, että motivoiva vuorovaikutusympäristö esimerkiksi liikuntatunneilla tutkimusten mukaan johtaa, mikäli se vuorovaikutusympäristö on näitä kolmea perustarvetta, minä päätän, minä osaan, minä kelpaan, niin sellaista ympäristöä, jossa ympäristö on näitä perustarpeita tukeva, keskittymiskyky on parempi, opiskelijat on sinnikkäämpiä ja sitoutuu siihen toimintaan. Ja sen lisäksi opiskelijat on tutkitusti, tai heillä on suurempi aktiivisuus vapaa-ajalla. Ihan sama, jos me saadaan opettajille sellainen tapa, että he itse vähentää omaa istumistaan ja kokee sen itselle merkitykselliseksi, saa itse valita keinoja, kokee, että he osaa tarpeeksi hyvin tai muutkin tekee, niin siitä saattaa tulla heille tapa myös vapaa-ajalla, mikä auttaa heidän toimintaansa opiskelijoiden kanssa. Eli sen takia tämä omaehtoinen motivaatio on niin merkittävää, koska me tiedetään, että se vaikuttaa myös vapaa-ajalla toimimiseen, jos kouluympäristö on tällaista omaehtoisuutta tukeva. Eli motivaation vaikuttaa oleellisesti, miten asioista puhutaan. Tuolla on vain viitteitä, että mihin tämä meidän tutkimus perustuu. Nyt pääsette tekemään ensimmäisen lämmittelyharjoituksen. Hei, tässä on ihan seurauksia konkreettisesti laitettu. Mitä ei motivoiva vuorovaikutustyyli meille ihmisille psykologisesti saattaa aiheuttaa? Vastakkainasettelua, toi ei mun puolella, en varmana tee noita asioita. Puolustautuva, ei koeta omakohtaiseksi. Siinä annettiin hyödyt ulkoapäin, ei se voi tietää mitä hyötyä sitä mun mielestään. Kysymällä, mitä hyötyä tästä voisi olla sulle, koetaan itselle tärkeäksi asia ja saadaan sitä kautta sitä motivaatio kehitettyä. Halu jättää tekemättä tai tehdä maksimissaan se minimi. Ei kuultu pelokas ja halu jättäytyä pois, ei edes halua tulla paikalle. Ja se muutosprosessissa oleellista on se jo, että me saataisiin ihminen tulee mukaan. Ja vaikka ei osallistukaan ihan sillä tavalla, mutta se on mukana, seuraa, innostuu ehkä myöhemmin kuin muut, mutta ei koe sitä napit vastakkainasetelmaa. Puhutaan tällaista painiasetelmasta. Yritetään toinen voittaa, että tämä on tärkeä asia, no eipäs ole, onpas eipäs. Eli sellainen painiasetelma. Kun taas motivoilla vuorovaikutustyylillä tulee yhteistyö. Me ollaan tässä yhdessä, miten me päästään meidän tavoitteisiin. Olen kiinnostava. Toinen kysyy minulta kysymyksiä. Kiinnostaako sitä oikeasti, mitä mä ajattelen? Ihan sama, mitä sanottiin aluksi siinä, että opiskelijat voi kysyä ihan mitä tahansa siinä alkuun. Vaikka, että fiiliskierros. Mikä on ollut päivä fiilis? Mä unohdin, mun piti tehdä fiiliskierros, mutta minähän unohdin sen tietysti. Pahoittelut. Voidaan pitää tuossa lopussa. Ymmärretty, haluaa puhua lisää, hyväksytty. Mahdollisuus lisätä aktiivisuutta. Sekin pitää myös hyväksyä, että aina ei sillä hetkellä, joko se opettajakollega on valmis siihen, kokee, että hän ei ehkä osaa vielä, taikka ei ole valmis siihen muutokseen, mutta mahdollisuus lisätä liikuntaa. Tai halu tulla takaisin. Puhutaan tällaista tangon ihmeellisestä maailmasta. Mennään yhdessä eteenpäin ja liikutaan yhdessä, eikä taistella asioista. Vaan että mikä on ne tekniikat, joilla tutkitusti on vaikutusta sen ihmisen motivaatioon. Minä päätän, minä osaan, minä kelpaan. Käyttämällä seuraavia vuorovaikutustekniikoita pystytään tukemaan niitä kolmea perustarvetta. Ja tavoitteena on saada ihmisiä itse herättelemään sitä muutospuhetta. Ihan niin kuin siinä lämmittelyharjoituksessa, miksi se on mulle tärkeää, mitä mä voisin itse tehdä. Niin näiden tekniikoiden tavoite on seuraava. Ensinnäkin rakenteen ja perustelun tarjoaminen. Meillä ihmisillä on tarve saada tietää, miksi tämä on mulle tärkeää. Perusteluun liittyen. Eli annan esimerkin omasta elämästäni. Mulla meni nivelet kädestä rikki ja lääkäri sanoi, että syö 2 viikkoa tulehduskipulääkkeitä ja lähde kotiin. No en syönyt, koska se ei ollut kipeä. Menin 2 viikon päästä seuraavalle lääkärille, että tämä on edelleenkin rikki ja tämä on ihan turvoksissa.
No söitkö niitä tulehduskipulääkkeitä? No en syönyt. No miksi et? Koska en mä syö turhia lääkkeitä. No sitten hän kysyi ja sanoi, että tiesitkö, että se tulehduskipulääkkeen tarkoitus on, että se tulee, turvotus poistuu, se käsi paranee ja se käsi olisi nyt kunnossa, jos olisit syönymättä. Jos se ensimmäinen lääkäri olisi sanonut mulle tuon perustelun, miksi se on mulle tärkeää, niin totta kai mä olisin sen syönyt. Se vaikutti suoraan mun käyttäytymiseen, kun ei annettu mielekästä perustelua. Ja erityisen tärkeää perustelun antaminen on sellaisessa tilanteessa, kun koetaan, että se asia ei ole ehkä kaikista kivointa. Yritetään miettiä kohderyhmän sopiva perustelu. Tai kysyä sitä perustelua kohderyhmältä itse. Miksi te koette, että istumisen vähentäminen on teille tärkeää? Mitä hyötyä sitä voisi olla teidän opetuksessa? Sen sijaan, että tänne laittaa kalvolle, että tätä hyötyä on istumisen vähentämisestä, miten te voitte tehdä sitä teidän opettajille? Kysyä, että no minkälaisia seurauksia sä oot havainnut? Tai kysyä ryhmässä joltain, ja ne vähän vastarintaisetkin opettajat ehkä kuulee, että mitä hyötyä siitä voi olla. Eli perustelun antaminen. Ja rakenne. Kaikessa toiminnassa, kun puhutaan autonomian tukemisesta, niin pitää olla rakenne, jotta se ei mene kaaokseksi, mutta se rakenteekin voi antaa eri tavalla. Mitä tänään tapahtuu, mikä on aihe, mikä on tavoitteet? Niillä tiedetään, niillä on suoraa vaikutusta motivaatioon. Valinnanvaran tarjoaminen. Lyhyesti. Ihanasti mä kuulin, että teillä on ollut tällainen lista erilaisista vuorovaikutustekniikoista, mitkä annatte opettajille. Se, että saa itse valita, että kokeilenpa tätä tekniikkaa. Haluanpa, tai kysymällä, että mitä musiikkia kuunnellaan taukojumpan aikana. Tai että missä järjestyksessä tehtävät tehdään, mikä tehtävä valitaan. Tämä saa ihmiselle kokemuksen siitä autonomiasta, minä päätän tunteen. Vähän niin kuin se sun esimieskin ehkä sai aikaan, että hei, että mä saan itse päättää, miettiä tähän ratkaisun, niin se vaikuttaa meidän psykologiaan. Me koetaan, että minä saan päättää, minä saan vaikuttaa, ja se vaikuttaa meidän motivaatioon. Näihin ei ole mitään erillistä harjoitusta näihin kahteen. Positiivinen palaute, vastarintaa ymmärtävä tyyli, ei-kontrolloiva puhetyyli, eläytyvä kuuntelu, avoimet kysymykset, tyrkyttämätön neuvonnan tyyli. Nämä on sellaisia tekniikoita. Me ei ehditä käymään... Käydään ihan muutamia harjoituksia nyt tässä porukalla ja katsotaan, mitä reaktio niistä tulee. Mutta me tiedetään, että tällaiset asiat tutkimuksesta vaikuttaa meidän ihmisten motivaatioon. Lähdetään ihan eläytyvän kuunteluharjoituksesta. Luultavasti teille tuttu. Jäikö kesken? Ei. Joo. Pidetään taas lyhyt pari harjoitus, kun olette sanoneet kirjoitettua. Valitettavasti 20 lähtee, mun pitää heittää kaveri tonne. En poistu sen takia. Joo. Kyllä. Itsekin kiirehdin Helsingin junalle nopeasti tästä suoraan. Ota tästä vaan sitä san... Itse asiassa mä voisin ottaa sen. Joo. Sen aikaa. Lääkäräli, kiitos. Yes. Eläytyvä kuuntelu. Kaiken vuorovaikutuksen perusta on kuuntelu. Miksi ja milloin kuunnella? Niin, jos ei jaksa kuunnella. Jos mä vaan jaksa sen kuunnella, että miksi mä en pysty liikkua ja miksi mulla on taas toi polvi ja vilkkuja. Joskus mä vaan kävelen tällainen, tosi hyvä kuva varmaan antaa, mutta ei siinä. Joo. Aina vaan ei jaksa. Ja tiedetään, että ne ulkoiset paineet on resurssia, aikapaineita ja se on välillä myös ihan ymmärrettävää. Miksi? No vaikuttaa kiinnostuneelta. Se, että on ihminen kokee, että hän kiinnostaa, kehittää luottamusta, auttaa kerään tietoja, auttaa ymmärtämään itseään paremmin ja ratkoon ongelmia ja tekee muutoksia. Ja se, että se kuuntelu ei tarvitse kestää ikuisuuksia, 5 minuuttia. Se voi olla vaan, jos toinen sanoo, että mulla on polvet kipeät, paikka paskana, anteeksi, se kamera kuvaa. niin sanotaan, että okei, että sulla on, että oot rikkonut polvessa, että onpa ikävää. Ja mä tiedetään, että välillä kun tulee samat ihmiset, niin silloin, että jos on sama ihminen useasti, niin sitten ottaa sivuun myöhemmin ja kysyä, että no mites muuten. Ja nimenomaan jotain muuta kuin siihen liikuntaan liittyvää. Heillä saattaa olla taustalla jotain asioita, mistä ei tiedä, minkä takia he ei koe sitä mukavaksi. Ja milloin, ihan niin vähän niin kuin kompakysymyksenä, aloituksessa, erityisesti kun esiintyy vastarintaa tai toinen vaikuttaa hämmentyneeltä tai poissa olevalta. Silloin se eläytyvä, aktiivinen kuuntelu on suuressa roolissa. Jos miettii itseänne alaisena, jos esimies ollaan kohauttamalla, että kun teillä olisi hätä tai teillä olisi tosi tärkeä asia,
niin se miten hän reagoi, niin vaikuttaa seuraavaan kohtaamiseen esimiehen kanssa. Ja saattaa mennä kollegalle sanoa, että nyt se taas teki sitä, tätä. Niin se kerääntyy ja kerääntyy. Niin sen takia se kunnioittava, eläytyvä, arvostava kuuntelu kiireessäkin, sen voi sanoa nopeasti, että hei, haluaisin ehdottomasti kuulla lisää. Voidaanko jatkaa keskustelua vaikka päivän jälkeen tai tunnin jälkeen? Niin se vaikuttaa siihen, miten seuraavalla kerralla suhtaudutaan. Onko tällainen kuuntelijaharjoitus teille tuttu? No mikä saa sut luuleen, että et pysty lisää liikuntaa? Miksi kuljet joka paikkaan autolla? Tai milloin olet olla aktiivisempi? Minkälainen fiilis näistä tällaisista kysymyksistä saattaisi jäädä? Jos ajatellaan vähän liikkuvia tai ihmisiä, jotka ei syyllistävä. Eli avoimetkin kysymykset voi olla luonteeltaan haastavia, jos ne on luonteeltaan syyllistäviä. Ja ne heikentää sitä pätevyyden tunnetta. Eli siinäkin kannattaa miettiä, että miten esittää kysymyksiä ilman, että saa toiselle sellaista syyllistävää fiilistä ja kokemusta. Me käydään nämä tosi nopeasti. Näistä olisi ihana keskustella pitkiä aikoja, mutta valitettavasti ei ole aikaa. Arvostuksen antaminen ja positiivinen palaute. Meidän ihmisen psykologialle tekee hyvää saada positiivista palautetta. Aitoa positiivista palautetta. Ja se, että jos on hankalinkin ryhmä, niin se on ihania esimerkkejä opettajat antanut, kun he on kokeillut positiivisen palautteen antamista, niin ryhmä tai opiskelija, joka on aikaisemmin ollut hankala, käyttäytyy seuraavalla kerralla eri tavalla, jos hänen joku pieni tekonsa, vaikka se, että se on nostanut avaimet toiselle lattialta pöydälle, on opettajat antanut positiivista palautetta, niin se käyttäytyminen seuraavalla tunnilla on erilaista. Ja me tiedetään tutkimuksesta myös, että suoraan toi opettajan antama positiivinen palaute vaikuttaa omaehtoiseen motivaatioon. Ihan kun saat esimieltä palautetta Kyösti, että onpa konkreettinen, tarkasti suunniteltu ratkaisu versussiin, niin se tekee varmastikin hyvää, että hei, toi huomioi, että mun tekemä työ huomioidaan, niin mun tekemä vaivanäkö huomioidaan. Ja varmaan sekin, että kuulee sen oman nimensä silloin tällä mainittavan. Kyllä, kyllä, juurikin näin. Miksi? No tässä se tulikin. Eli opettajan antama positiivinen palaute voi lisätä sisäistä motivaatiota, jos nimen kuuluminen vaikuttaa nimenomaan siihen. Sen takia nimilaput toimii äärimmäisen hyvänä esimerkkinä. Mutta ihan tiedetään, että opettajan antama positiivinen palaute voi lisätä sisäistä motivaatiota. Ja mistä sitä voi antaa? Annatte varmaan miljoonista eri asioista opiskelijoille. Tai kotona annatte palautetta. Voi antaa vaivannäöstä, yrityksestä, onnistumisesta, vaikka luonteen piirteestä, vahvuuksista ja ennen kaikkea se koko ryhmän vahvuudet. Hyvä lopettaa tunti siihen, että kertoo, että mikä tässä meni tänään hyvin, mikä on positiivinen juttu, mitä on tapahtunut. Se voi olla myös sanatonta, ei tarvitse olla, saa käyttää sanoja, vaan pieni nyökkäisy, silmiin katsominen, se vaikuttaa meidän pätevyyden tunteeseen. Mutta myöskin siihen yhteenkuuluvuuden tunteeseen. Tämä varmaan viimeinen, mikä lähdetään käymään. Mutta vastarinta on ymmärtävä tyyli ja ei-kontrolloiva puhetapa. Me ollaan tehty, että meidän tutkimus on liitty vähän liikkuville nuorille. Ja mitä tekisitte? Jos te ajattelette, että olette vähän liikkuvia opiskelijoita tai opettajia teidän koululla, kun te menette nyt takaisin sinne. Ja te menette sinne ja sanotte, että liikkumattomuus ei ole sallittua. Kaikkien on pakko liikkua. Mikä olisi ensimmäinen reaktio? Korvatun lukossa ei tulla, koska sanoo, että minä sanon teille. Joo. En kuuntele. Nyt innostutte, on tuoliton torstai joka päivä. Ei saa istua. Kun tulee ensimmäinen pöytä tai tuoli, ja mitä luulette, että se ihminen tekee? Just. Aivan varmasti. Eli me käyttäydytään täysin päinvastoin. Tästä puhutaan, tämä on kontrolloivaa puhekieltä tai puhetyyliä. Ja se vaikuttaa suoraan useimmiten. Toiset tykkää kontrolloivasta puhetyylistä. Täytyy myös muistaa se. Puhutaan kontrolloivan puhetyylin kompastuksesta. Kaikkien täytyy kokeilla. On pakko yrittää. Sun pitää jaksaa tehdä. Suosituksena on enemmän kieli, joka korostaa enemmän vaihtoehtoja kuin kontrollia. Me voisimme. Meillä on mahdollisuus kokeilla. Lähdetään yhdessä kokeilemaan. Me-muotoa käyttämään, se on myös hyvä tällainen kikka, mitä myyjätkin käyttää aika paljon. Kokeillaan. Ja tätä kun alkaa seuraa omassa puheessaan,
niin esimerkiksi se on yksi opettaja sanoi kerran, että se on jännä, että mitä tapahtuu omalle vuorovaikutukselle, kun menee kotia. Oppilaat koulussahan jaksaa olla hyvin motivoiva ja kannustava, antaa positiivista palautetta, mutta kun kotiovi aukeaa, nyt täytyy tehdä läksyt, täytyy tehdä sitä, että mitä tapahtuu. Hän otti tavoitteeksi, että hän kiinnittää huomiota tähän kontrolloivan puhetyylin kotioloissa. Ja hän laittoi mulle sähköpostia viestiä sen jälkeen ja sanoi, että toimii kotonakin välillä, ei aina. Ihan sama mieleen. Kyllä. Kyllä. Joo. Ja hei, itse vuorovaikutuskouluttaja Elisa Kaaja, niin veljen poikien kanssa kyllä välillä poljen jalkaa ja huudan ja teen kaikkea. Me ollaan ihmisiä ja välillä täytyy käyttää myös kontrolloivaa puhekieltä, mutta siis ne on keinoja, kun yrittää motivoida ihmistä. Hei, vastarinta kasvaa, kun yritetään vakuuttaa muutoksen tärkeydestä, kerrotaan muutoksen hyödyistä, kerrotaan toisille, mitä pitää tehdä ja varoitetaan mahdollisista haitoista. Mikäli toinen ihminen ei ollenkaan motivoitunut, nähän toimii, jos toinen on jo valmiiksi kiinnostunut aiheesta. Muuten tulee vaan sitä vastarintaa. Pahoittelut, ei ehditä käymään näitä enempiä. Ne slaidit saatte. Muhun voi olla yhteydessä.